Vaasan palloseura hankki viime vuoden joulukuussa MyPää edustaneen Pyry Soirin riveihinsä. Vikkelä laituri sanoo viihtyvänsä hyvin rannikkokaupungissa. Kiva keskusta ja kiva kaupunki. Sitten täältä löytyy, tässä on meri ja täältä löytyy kaiken näköisiä kohteita tuolta vähän kauempana. Vaikka esimerkiksi se silta, mikä on siellä. Tammisaaressa syntyneen Soirin pelitaidot eivät suinkaan ole lähtöisin Suomesta. Hän nimittäin muutti lähetystössä työskennelleen äitinsä mukana Afrikkaan, ollessaan vasta 3-vuotias. No siis, ne oli huippuaikaa, ei voi muuta sanoa. Oli katupelejä ja 5-5, 6-6, että sellaista kikkailua ja kavereiden kanssa ja paikallisten poikien kanssa. Se oli laatuaika. Millaiset olosuhteet sillä oli pelata? No siis me pelattiin yleensä vaan niinku tiellä, että hiekalla pelattiin, tehtiin maalit kivistä tai jonkun kengistä, että sellaista. Ja sitten välillä päästiin vähän parempiin olosuhteisiin, päästiin pelaamaan nurtsille ja tälleen, että oli se kyllä kiva. Millainen pelaaja sä olit silloin pienempänä? No siis mä oon varmaan aika samanlainen pelaaja, että aina ollut käyttänyt nopeutta ja niinku kroppaa, että sama tyyppinen pelaaja on. Vähän totta kai on muuttunut, kun on ikää tullut ja ehkä vähän viisauttakin. Vahvuutesi ovat 1-1 tilanteet, joissa pääset ohittamaan vastustajan puolustajia. Mikä on salaisuutesi niissä? No siis mä katson aika paljon mitä vastustaja tekee, että se riippuu siitä. No kerro ihan yksityiskohtaisesti, miten puolustaja jätetään jalkoihin, mikä on se paras keino? No siis yleensä mä en yritä vältellä kontaktia, että yritän laittaa pallon liikkeelle ja vauhdissa haastaa puolustajaa. Mitä luulet, millainen pelaaja olisit, jos olisit viettänyt koko lapsuutesi Suomessa? Toi on tosi vaikea kysymys. On itse asiassa välillä miettinyt, en liikaa, mutta vähän miettinyt, mutta en mä osaisi sanoa. En voi sanoa sitä, että mä en olisi ihan samanlainen pelaaja. Uskotko, että pelaisit silti Veikkausliigaa? Kyllä mä uskaisin. Pyry Soiri saapui Vaasaan viime vuoden joulukuussa. Pre-seasonilla tuli vastuuta vielä niukasti, mutta kauden edetessä liukas laituri vakiinnutti loistavien otteiden ansiosta paikkansa raitapaitojen avauksessa. Soiri on yksi isoimmista syistä siihen, miksi VPS:n peli on parantunut huomattavasti kauden viimeisellä kolmanneksella. Vaikea kausi tämä on ollut kaikkialtaan, mutta kyllä mä uskon, että tämä on kasvattanut mua henkisesti tosi paljon. Ja mä tulin tänne semmoiselle asenteelle, että mä haluan näyttää ja haluan niinku tehdä sen läpimurron Veikkausliigassa. Ja mä luulen, että se on se yksi pää niinku mun motivaattoreista, miksi on tapahtunut näin oman kauden kannalta. Uskotko, että tuo läpimurto on nyt saavutettu? Kyllä mä uskon, että se on pikkuhiljaa. Mä oon näyttänyt mun mielestä, että mä kuulun tänne kentille. Ja nyt mä haluan näyttää vielä enemmän, mahdollisimman paljon. Mitkä asiat omasta mielestä vaatii eniten kehitystä vielä? No totta kai kaikissa on vielä kehitettävää. Kyllä mä näen vielä, että vähän fyysisyydessä vielä on kehitettävää. Sitten myös kaikessa on pikkasen. En mä vielä täydellinen ole enkä. Kyllä. Olet päässyt edustamaan myös pikkuhuhkajia EM-karsinnoissa. Olette napsineet 9 pistettä 4 pelistä. Aika kivasti on mennyt. Joo, hyvin on lähtenyt. Saatiin tosi hyvä alku siihen. Sain vastuut silloin pari sen viime leirillä ja silloin mun mielestä mä annoin jo hyvät näytöt. Ja pikkuhiljaa sen jälkeen. Mä keskityn aina yhteen otteluun kerrallaan. Aina kun mä oon maajoukkojen mukana, mä yritän tehdä siellä maailman niin kuin hyvin ja sen joukkueen kanssa. Vepsulla on viimeisellä kierroksella kovat panokset. Vain vierasvoitto IFK Mariehamnista varmistaisi vaasalaisjoukkueen säilymisen Veikkausliigassa myös seuraavalle kaudelle.
Mun mielestä meidän pitää jatkaa se työnteko, mitä me ollaan tähän asti tehty. Et me ollaan oltu koko kauden vähän paineen alla, mutta me ollaan mun mielestä tosi hyvin niin kuin pysty purkaa se ja kaikki näyttäisi just, että niin kuin, haluaa ja pystyy ja niin kuin uskaltaa tehdä asioita. Ja mä luulen, että me tulee hyvä suunnitelma tulossa ja meidän pitää vaan pysyä siellä meidän omassa suunnitelmassa ja keskittyä nyt tähän viimeiseen otteluun täysillä ja mä uskon, että me otetaan se voitto sunnuntaina. Mitä odotat itseltäsi tuossa pelissä? No siis mä annan kaikkeni siinä pelissä, että teen mahdollisimman paljon, että mä pystyn auttamaan joukkuetta sunnuntaina ja jatkaa sitä, mitä mä oon tehnyt tällä kaudella. Olet vasta 21-vuotias. Mikä on Pyrysoirin seuraava askel? No en mä tiedä, tosi vaikea sanoa. Tää on ollut just niin kuin sanoin, että tosi vaikea ja tosi hyvin kasvattava kausi. Et mä oon oppinut paljon tänä vuonna ja ei just saanut just paljon vastuuta. Et seuraava askel, se nähdään, mutta tavoite on tosi korkealla. Oksalla välissä. Oksalla laittaa sitten pystyy, Soiri lähtee juoksuun. Hyvin tulee enää ja hyvä haltuunotto Pyrysoirilta ja vetopaikka ja oi mikä maali Pyrysoirilta ja VPS tulee maalin päähän. Boksaan laittaa Loistsman. Pallo jää siinä hieman tuuleen ja Saksman arvioi väärin. Sitten puikotetaan Jamme ja ai mikä viimeistely. Tätä se jiksaaminen teettää. Juuri kun pääsin sanomasta, että ei ole Soiria näkynyt, niin käsittämätön yksilösuoritus.